Millaisia ajatuksia sitten, jos on tämmöinen ultrapitkä kisa, niin mitä siinä vaikka lähtöviivalla sitten liikkuksiin, mitä ajatuksia päässä ja sitten kun kisa lähtee käyntiin, niin Miltä se päässä ne maisema siinä näyttää? Se no, on kyllä hyvä kysymys, koska siis mua jännittää <laughs> niin kuin ihan hirveästi edelleen olla siinä starttiviivalla. Ja vaikka nyt ajattelee, että on kokemusta ja on tämän ikäinenkin, niin kyllä mun täytyy silti sanoa, että se jännittäminen on todella niin kuin, se on ihan käsin koskeltä, kosketeltavaa, koska tota, kyllä mulla viimeksi ihan niin kuin tärisi jalat, kun mä odotin sitä starttia. Aha. Mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että mä tarvin sen, että jos mä oon siinä lähtöviivalla silleen että no mitäs, mitäs tässä nyt, että eipä tässä mitään, että lähdetäänkö pian juokseen, niin en mä ole silloin kyllä latautunut siihen kilpailuun. Että kyllä siitä niin kuin tosi iso osa siitä kisakokemuksesta jää pois, jos sitä jännittämistä ei ole. Ja se jännittäminen alkaa kyllä niin kuin, sillä, niin kuin yleensä siinä on kisapäivänä. Että tota, se, se kyllä kuuluu siihen mun, mun kilpailukokemukseen, että mua jännittää. Mutta heti kun päästään matkaan, niin sitten se kyllä niin kuin unohtuu se jännitys, että sen jälkeen mä oon aika vahvasti semmoisessa omassa kuplassani ja pystyn niin kuin olemaan vain itseni kanssa ja vähän niin kuin pois sulkeen sen niin kuin ulko, ulkopuoliset tekijät, että, että tota niin, jännityskaikkoa ja sen jälkeen mä niin kuin kyllä nautin siitä juoksemisesta ihan, ihan, täysillä. Sitten. Onko se sillä että siinä ei tule edes ajateltua juuri mitään muuta, että se on vaan sitä niin kuin juoksua? Joo, mulla se on sillä tavalla. Siis mä itse kelasin tota kysymystä tässä ihan muutamia päiviä sitten, että mitä mä mietin viimeksi niin kuin sen 18 tunnin niin kuin aikana, niin mä en, mä en saa niin mieleeni asioita, että mä olisin pohtinut vaikka, että jotain semmoista niin arkista, arkista mm. asiaa, niin kuin vaikka niin kuin perheeseen liittyvää, että kyllä mä niin kuin tosi vahvasti niin kuin siinä suorituksessa ja siinä omassa olotilassa, ja sitten mä jaan aina tuommoisen kisamatkan yleensä niinku huoltoväleihin, Et nyt esimerkiksi niinku, kyllä mä niinku mietin sitä, että kun mä tuun sinne seuraavaan huoltoon, mä näen mun puolison siinä, vaikka se ei saanut mua huoltaan, niin me voidaan muutama sana vaihtaa ja niinku, semmoisia asioita ja mietin niinku myös sitä, että tosi paljon sitä, että miltä musta tuntuu, että mitä mä tarvin nyt, pitäisikö mun syödä, pitäisikö mun juoda, onko tämä vauhti hyvä tuntuuko mulla jossain jotain, että mä oon ainakin kyllä tosi vahvasti semmoisessa omassa, mä oon aina sanonut, että mä omassa kuplassa sen kisasuorituksen niin kuin aikana. Mm. Ja sitten jos on sykkeet menee kovaksi, niin sitten hän ei oikeastaan pystykään enää hirveästi, mutta sitten sanotaan peruskestävyysvauhdilla, niin lenkillä. semmoisessa hän pystyy ajatella. Joo, äitellä, siinä vaikka, pystyy, joo, joo, kyllä tuommoisessa kisassa pystyy, mutta että jos olisi niin kuin, mentäisiin kovemmissa vauhdissa ja olisi lyhyempi kisa, niin totta kai silloin sinun on niinku keskityttävä niinku todella voimakkaasti siihen omaan etenemiseen. Hmm. Onko sinulla muuten hmm. sama, että sielläkään ei tule mietittyä, vaan se, se on ihan eri maailma? Ää, no jossain tämmöisissä niin peruskestävyyslenkeillä, niin tota, niissä mä voin funtsia ihan mitä vaan niinku harjoituksissa, mutta sitten niin kovatehoisemmissa, niin kyllä niihinkin mä niinku keskityn kyllä aika, aika vahvasti, että on tilanteita, että tulee joku tuttu vastaan ja mä en noteraa. Niin. niin kuin, että kyllä mä oon sitten niin kuin kovavauhtisimmissa harjoituksissa, niin kuin kotioloissakin, niin keskityn kyllä siihen omaan tekemiseen. Kyllä, joo. Ja tota, sitten jos mä oon vaikka jonkun kanssa lenkillä, niin silloinhan se tilanne on niin kuin hyvin eri, että, että tota, pystyy juttelemaan ja seurustelemaan sinne juostessa kyllä. Että sitten se on paljon semmoista sosiaalisempaa. Kun silloin tietenkin, kun mä menen, yksin. Kun sä vedät yksin treenilenkkejä, niin vedät sen aina, tai onko sulla ikinä vaikka kuulokkeet päässä? Joskus, vai vaihteleeksi? Joskus. Vaihtelee. Mm -hmm. Vaihtelee itse asiassa aika paljon, että jos mä vaikka juoksen juoksumatolla, niin yleensä on kuulokkeet, koska silloin on siellä kuntosalilla, missä on paljon muitakin ihmisiä. Mutta että jos lähden jollekin pk-lenkille tai aamulenkille, niin tosi harvoin mulla on kyllä kuulokkeita. Että mä tykkään, tykkään tuota, olla, olla yksin ja jotenkin kuulostella sitä olotilaa. ja mä uskon, että se on myös niinku semmoinen asia, mikä on opettanut mut tosi hyvin tuntemaan niinku itseni, että mä pystyn ihan hyvin harjoittelemaan ilman sykemittaria, koska mä tiedän tasan tarkkaan, mikä mun syke on koko ajan. Että mä oon niinku oppinut tuntemaan itseni niin hyvin niinku sen kautta, että mä oon yleensä harjoitellut itsekseni ja just ilman semmoisia ulkopuolisia ärsykkeitä. Joo, mä oon itse huomannut, jos käy ihan vaan huvikseen, vetää jonkun juoksulenkin vaikka kymmenen kilsaa, niin nyt ehkä talvella ei juuri tule. Mutta sitten kun taas lumet sulaa ja tulee vähän aurinko, alkaa paistaa, niin siis se, että jos menee ilman kuulokkeita, niin se on al alkuun tuntuu vähän niin tylsemmältä, koska on tottunut kaikkea ääriskäiseen. Mutta sitten jotenkin se, kun se lenkki on vähän lähtenyt rullaa pidemmälle, niin sitten sit pääsee helpommin se Sitten taas, jos on se joku musiikki, niin se on ehkä helpompi tavallaan lähteä sinne lenkille, mutta sitten se ei, ei, ehkä tule yhtä korkeaa, semmoista floatilla fiilistä sitten sen lenkin loppupuolella ja sen myös jälkeen tavallaan, että millainen fiilis tulee siitä, että aah nyt mä tein tän Ja tavallaan olin hetken ihan vaan omissa ajatuksissa ja monesti onhan monen, että alkaakin tulla tosi paljon semmoisia ajatuksia, mitä ei ole koskaan muulla on tullut mieleen, kun ei ole tavallaan mitään muita ärsykkeitä ja sitten on vähän syke koholla koko ajan ja on tavallaan se oman pääsi siellä vetävästi vetää lenkkiin. Niin. Kyllä joo, ja sitten siihen liittyy varmasti myös se, että silloin sä pystyt niin kuin visuaalisesti havainnoimaan asioita eri tavalla, kun ei tule sitten auditiivista mm -hmm. ärsykettä niin kuin sieltä korvien kautta. Joo, mä samaistun tuohon kyllä, että tota niin, pystyy ajattelemaan aivan eri asioita silloin, kun ei ole niitä kuulokkeita. Mutta että kyllä mä sitten toisaalta myös ymmärrän niitä, jotka niin kuin haluaa niitä käyttää, että ne saa siitä sen semmoisen niin energian tai, tai jonkinlaisen boostin, tai saa vaikka kiinni jostain juoksurytmistä paremmin sen kautta, että ne kuuntelee vaikka niin kuin musiikkia. Niin tota, toisille se varmasti sopii, sopii. Mm. mutta että mä en itse, niin mulla se ei ole mitenkään tärkeässä osassa ja en ole koskaan kisassa käyttänyt niin kuin kuulokkeita niin, että olisin kuunnellut jotain tai näin, niin mä ehkä jotenkin pidän sitä myös varmaan sellaisena turvallisuustekijänäkin, että kyllä mä ihan mieluusti tykkään niin kuulla, mitä ympärillä tapahtuu ja niin kuin nyt esimerkiksi tuolla kuulemaan niin kisassa, niin oli kyllä mulle niin kuin elämys, kun mentiin yöllä ja oli oikeasti siis todella pimeitä. Siis oli oikeasti siis tosi, tosi pimeitä, kun oli niin sellaista mm -hmm. mutasta ja märkää, niin se maakin oli niinku ihan mustaa. Ja sitten kun oli oma otsalampu, että tuli vaan niin kuin se otsalampu niinku valokeilla siihen, niin musta niin tuntui, että kuuloaistikin niin terävöity. Että, niinku, vaikka takana ei tullut ketään, niin silti mukaan niin kuin kuuli, kun siellä jossain kilometrin päässä tuli takana joku. Niinku, että oli tosi herkkä sitten, kun ei ollut mitään ärsykkeitä niinku, oikein muuta kuin oli pimeätä. Niin. Että oli vaan se oma valokeilla siinä ja se oli yksin siellä pimeässä metässä ja eteni. Niin musta se oli niinku tosi siisti fiilis. Et tykkäsin siitä kyllä niinku kovasti ja siinä mietin, että jos olisi kuulokkeet korvissa, niin ensinnäkään siitä ei pystyisi niinku reagoimaan siihen, että jos takaa tulee joku vaikka ohi. Että varmasti niin niinku säikähtäisi. Ja sitten kyllä niinku sitä, että ei vitsit, että semmoiset, jotka kuuntelee jotain, niin ne jää kyllä kaikesta niinku siitä paitsi, että kuinka siistiä se oli oikeasti niinku edetä siellä pimeässä. Oliko se muuten massa lähtevä tuonne väliaika, että menit sen yksin tosiaan siellä? Joo, siis kaikki lähti. Kaikki lähti niinku yhdessä, mutta se porukka jakaantuu tietenkin sitten niinku tosi nopeasti. Niin kun, ja kärke, kärkessä tietenkin tulee sitten erotkin niin aika, aika nopeasti siinä kasvaa, ja polulla kun mennään, niin aina mennään tietenkin peräkkäin, ja sä et voi ihan kintereillä juosta, että siinä on aina oltava niin pieni, pieni välikin. Mutta käytännössä mä juoksin kyllä koko matkan niin kun yksin, että oli kohtia, jolloin niin ohitti, ja saattoi olla, niin kun, että ohitti kymmeniä ihmisiä kerralla, koska ne meni jonossa, mutta että tavallaan niin kun siinä mun vauhdissa. Ei ollut ketään muita, enkä mä ollut kenenkään muun vauhdissa, että mä kyllä etenin täysin niin kuin omaan tahtiin.